Helan går, sjung hopp för alla. Kräftskivor är en viktig del av den kreativa processen, brukar jag säga. Jag tror att finlandssvenska entreprenörer, precis som finska, är lika kreativa. Jag tror kanske inte behöver liksom kräftskivor just för det. Kalle Ulff, Group CEO, Entrepreneur and Sales Professional. No kaikki lähti oikeastaan siitä, kun me oltiin 8-vuotia, että me haluttiin radio-ohjattava lentokone kaverin kanssa ja me ei haluttu mennä kaupungille töihin, niin me päätettiin tehdä tavallaan oma juttu ja lähdettiin tekemään koululaislehtiä ja siitä se sitten tavallaan alkoi. Mä kuvailisin itseäni aika pikkuvanhana ensinnäkin, mutta positiivisena yrittelijänä ja ehkä vähän besservisselinäkin. Niin kuin. Se on mun työ, mutta se on myös mun harrastus. Et silleen, mä oon vapaa-aikaa ja se on hyvä yrittäjänä myös, että mä pystyn ottaa sitä, jos mä haluan. Mutta se on se myös, että kaipaa takaisin töihin, jos sä otat vapaata oikeasti. Yrittäjyys ei sovi kaikille, mutta se ei tarkoita sitä, että sä synnyt yrittäjäksi. Tietenkin sä tarvit jotain peruselementtejä tavallaan yrittäjyyteen. No negatiivinen juttuhan on se, että joskus sulla on tuloja, joskus sulla ei ole yhtään mitään ja sun pitää tehdä tosi sun pitää keksiä kreatiivisia niin kuin, ratkaisuja sillä, mitä sulla on, ja tehdä siitä jotain hyvää. I think that the most important part is to not take loans. That you work with the money you have and work with the things you have. I think you learn by yourself and you will notice when you do something wrong. Mua inspiroi mahtavat henkilöt, mahtavat brändit ja ylipäätänsä mahtavat asiat. 10 vuoden päästä mä näen vieläkin vaan itseni yrittäjänä tai yrittäjänä henkilönä. Mutta missä mä oon, mitä mä teen, niin sitä mä en vielä tiedä ja sitä mä en suunnitellutkaan vielä.